Tämän viimeinen kappale on sinulle. Kun kaiken jälkeen makaan vieressäsi kysyt, eikö sinulle kylmä? Vastaan ei, minä olen auringossa. Olinko se todellakin minä, joka sanoi nuo sanat? Kuinka monet turhat sanat on aiemmin lausuttu, laulettu? Eihän niistä mitään voi pois ottaa, korvata tai vaihtaa. Jotain kuitenkin olisin valmis tekemään. Kaikki nämä yhdessä vietetyt ajat, tunnit ja tapahtumat ovat korvaamattomia, joita en haluaisikaan muuttaa. Haluaisin, että pystyisimme elämään niin kuin vain me osaamme, jakamaan kaiken sen, minkä me voimme jakaa. Olemme istuneet pitkään monta kertaa. Monia tunteja, monia tunteita, jotka vain me tunnemme. Ei ne kuulu kenellekään muulle. Jokainen halaus, jonka olen saanut, on minun. Joka ainoa hymy, jonka olet saanut, on sinun. Jokainen katse, jossa kohtaamme, on meidän. Jokainen kerta, kun pelkäät, se on turhaa. Haluaisin, että pystyisimme elämään niin kuin vain me osaamme, jakamaan kaiken sen, minkä me voimme jakaa. Haluaisin, että pystyisimme elämään niin kuin vain me osaamme, jakamaan kaiken sen, minkä me voimme jakaa. Kaiken jälkeen makaan vieressäsi kysyt, eikö sinulla ole kylmä? Vastaan ei, minä olen auringossa.